Moikka kaikille ja nyt tää on mun ensimmäinen tämmönen video, jossa mä puhun. Kiittän sairaan paljon videosta tilaajista ja mä oon tosi kiitollinen siitä. Mutta tosi siis semmonen video, että mä näytän teille näitä Brockhampton-salaisuuksia. Te voitte tietää näistä ehkä osan, mä tiedän näistä. Mut joo, mennään videon pariin. Eli eka salaisuus on niinku tuolla kaupungintalolla. Joo, on toi kaupungintalo. Niin tuolla kaupungintalolla, että sä menet nää portaat ylös. Sitten täällä on tämmönen vihreä nappi, sä painat siitä. Sitten sä pääset tällaiseen salahuoneeseen, tai tällä niinku toi seinä menee aukeaa tässä. Sä menet nää portaat ylös, hyppäät, ja täällä on tämmönen paikka. Ja täällä on sitten tämmönen rahantekokone ja no joo, ja sitten täällä voi vaikka olla, miten tää toimii. Niin. Täällä alkaa tulla ihan just. Niin, täällä alkaa tulla rahaa. Ja, joo. Mut joo. Mennään seuraavaan salaisuuteen. Seuraava salaisuus on niinku tuolla sairaalassa. Ja tuolla oli toi edellinen. Niin tää on nyt täällä sairaalassa, niin mennään tänne. Eli sun pitää mennä tänne oikealle. Täällä sitten X-ray. Sitten täällä on mä en muista nimeä, mikä on oikein sairaalassa, mutta niinku, millä katsotaan nää luut. Niin sä menet tänne, hyppäät tänne taakse. Sitten tässä pääsee seinän läpi. Täällä menee käytävä. Sä pääset tällaiseen huoneeseen. Sitten sä painat tuolta sinisestä napista. Noin. Sä painoit. Tuo on nyt jo, mä en ole ihan varma mikä tää paikka on, mut tämmönen creepy paikka. Niin sä meet tohon vikaan tällaiseen, tähän vikaan täällä. Sä katsot tänne alle, sä painat tästä sinisestä jutusta. Niin sut teleportattiin yhtäkkiä tän veneen luo. Aika siistiin. Mut joo. Mennään seuraavaan pariin. Seuraava on tässä pikku mökissä täällä. Ja tuolla oli toi vene, jossa me äsken oltiin. Tai se teleporttaisi tuolta kaupungista tuohon veneelle. Täällä on tämmönen mökki. Mennään tänne. Sitten mennään tänne suihkuun, missä on nämä vessat. Ja täällä on sitten tämmönen takahuone. Ja joo. Sitten mennään tänne suihkuun. Tää on vähän vaikeeta. Mulla on tää, niin täällä pääsee helpompaa, mut joo. Niin, sä hyppää niinku ole. No, mä en nyt pääse, mutta niinku hyppää tohon päälle ja noihin. Sä hyppäät siitä vielä tänne. Tänne. Tossa. Tänne. Niin täällä on tämmönen. Täällä on aika tämmönen creep-paikka. Tosi creepy. Peili. Nukke. Mut joo. Mennään seuraavan pariin. Ihan tässä noitten, tuolla on toi mökki ja tuolla on toi laiva. Niin se on niinku ihan tässä niinku, niin tässä vieressä. Niin sä meet tänne tunneliin. Mä nyt käytän tätä kun tässä on valot. Tää on aika pientä, tää on tosi pimeä, täällä ei näy mitään. Niin sä meet tätä pitkin. Täällä on aika vaikeeta. Kun täällä ei näy mitään, niin sen takia kannattaa lukuttaa taskulamppasin. Sitten tähän tulee tää kohta, niin sä menet eteenpäin. Tästä sulla aukeaa tää kallio liikkuu, ja tästä sulla aukeaa tänne tila. Ja täällä ei oo niinku melkein mitään valonlähdettä, niin tänne on myös tosi hyvä kiva tehdä koti, tai niinku joku pieni base. Tuo on tämmönen suojaosa varjopaikka. Että jos haluaa hyvän kotoisen paikan, niin kyllä tänne voisi sisustaa kaikkea. Mennään uuden salaisuuden pariin. Eli tää seuraava salaisuus on tällä karnevaalipaikassa. Tai no, tuossa talossa itse asiassa. Et sä menet tänne taloon, tähän taloon, niin sä hyppäät tässä tänne veteen. Ja sä oot täällä vedessä. Sitten sä katsot täältä. Tää on tämmönen ihmeellinen nappi. Niin sä painat siitä.
Niin, no niin, nyt mä saan painattua. Eli siitä pitää painaa. Sä pääset tällaiseen outoon. Niin kattokaa, miten hieno tää on. Täällä on niinku tuolan pankki. Niinku tosi siistiä. Tässä vielä ihan poreilee tää vesi. Ai, on tää kyllä. Tää on hieno paikka. Ei se tässä panaa niin, että se tulee vielä valvonta. Joo. Mut. Nyt seuraava paikka. Tai no mennään seuraavaan paikkaan. Seuraava salaisuuspaikka on täällä poliisiasemalla. Eli sä meet tänne poliisiasemalle. Sä meet näihin ei ole niinku väliä kumpaan selliin, mutta mä en tähän. Sä oot nyt täällä. Tällä sä pääset karkuun, sä hyppäät niinku tästä tänne ylös. Täältä pääsee hyppäämään alas, mutta tää on myös yksi toinen paikka. Tää on aika vaikea löytää täältä olla. Eli sä meet nyt tätä seinää, tää on helpointa mulle esimerkiksi, että sä meet tätä seinää vasten tästä taaksepäin. Sitten sä pääset täältä seinän läpi jonnekin. Ja sitten sä pääset tämmöiseen aika creepyin huoneeseen. Täällä on niinku valmis. No niin tällaiseen huoneeseen ja täällä on sitten muistaakseni täällä olisi ollut jotain muuta. No ehkä ne on poistettu. Mut joo. Tällainen on tää yksi. Että on tää yksi salaisuus. Mennään seuraavaan pariin. On täällä Jets-ravintolassa. Niin menen tänne Jets-ravintolan sisälle. Täällä on. Tää on kyllä aika hieno paikka. Tää on yksi Broadcamin lempipaikasta. Niin mennään tänne Manchester Official. En tiedä. En todellakaan lausunut tota oikein, mutta joo. Joku tommonen. Niin, mä saan hyppää tähän päälle. Täällä on taas tämmönen niinku viemäristö. Tai no niin. Sä hyppäät siihen. Sä pääset tällaiseen huoneeseen. Täällä on esim. Tässä on näitä juttuja ja joo, tällaista. Heitä täällä jatkuu tää vielä, tuolla on TV ja täällä pääsee sitten pois. Ja tuo on aika siisti paikka, niin kun tehdään siinä joku esimerkiksi joku pieni salapaikka hommeli. Mut joo, mennään seuraavaan pariin. Eli nyt taas seuraava. Eli me mennään nyt, tässä ei niinku väliä, että mistä näistä mennään, mutta mä menen nyt vaikka tässä pelihuoneessa, niin mä menen tänne ovelua. Mä menen tässä ovesta sisälle. Täällä on täällä takana tää käytävä. Niin se menee tää käytävää tänne päin. Niin tänne tuli siis ihan uusi tämmönen tänne, salahuone. Tänne autotien alle. Tässä siis yli menee autotie. Se on niinku täällä alla. Ja täälläkin pääsee sinne jos. Se on täällä niinku. Tän alla. Niinku tässä. Tässä alla se on. Tää on aika siisti. Mennään seuraavaan ja samalla viimeisen pariin. Salapaikka. Eli tänne pääsee myös aika monesta kautta. Mut mä oon nyt tuolla toi päiväkoti. Tossa on koulu ja niin sä meet tänne. Tästä ja tuollakin pääsee. Se on samanlainen käyttävä, joka tulee tuossa puolella. Niin tästä sulla avautuu sitten tästä seinä. Seinävuoto. Mennään sinne. Itse asiassa ja täällä menee tämmönen paikka. Tää on tämmönen aika iso paikka. Eli mä näytän kohta mitä tuolla on. Mut tänne. Sitten sä painat tossa lampusta. Sulle aukeaa toi. Sä meet sinne. Täällä on kaikkia. Tämmönen hieno salapaikka. Ja sitten tässä näkyy se valvontakamera, mutta mä en tiedä miksi enää nyt on. Joo, mutta tässä voi se valvoa. No, tällä. Sitten, mitä siellä käytävän pääsee?
parempi siis tuossa niin täällä on. Tuossa lähtee ylös. Niin tää on myös oivallinen niinku reitti, jos haluaa varstaa pankin. Sä tuut tuolta, sä pääset suoraan pankille. Ja tässä vaan rajoitat sen. Sitten sä voit äkkiä mennä karkuun. Ei tarvitse aina mennä tuolla oven kautta. Sitten sä voit tässä katsoa, kun poliisit tulee. Aika chillia. Mutta täällä on vielä yksi zone. Eli sä menet oikeasti tänne. Sä menet tänne alas. Täällä. Jättää jotkut. Ja tässä taas menee seinän sisästä kola. Tästä pääsin seinän sisällä. Niin täältä tää jatkuu. Noin. Eli. Ja mitä täältä paljastuu? No vettä. Eli täältä myös jos haluat nopeammin, ei tarvitse mennä tuolla salapaikan kautta. Niin jos haluat nopeasti mennä varstaa pankin, niin hyppää veteen. Ja sitten sä meet me tänne ja sitten sä pääset tänne tunneliin. Joo, tää on siis vesi on tässä. Tuolla on toi keskustelu. No, joo. Mutta toivottavasti pidit tästä 500 tilan spessusta. Ja tähän meni oikeastaan kauan aikaa tehdä tää. Mutta 500 tilaa on niin paljon, että kiitos. Kiitos tosi paljon. Ja haluatteko lisääkin, että koska mä alan varmaan tästä lähtien tekemään puhuvideoilla. Se on myös aika raskas teille, aina pitää lukea. Niin mä alan tässä lähtien nyt varmaan puhuvideoilla. Mut joo. Kertokaa, tiesittekö näistä salaisuuksista. Ja no joo. Mun on Olavi. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se ois moro!